tätä kuvakulmaa saa mitään selvää. Ei! Vittu boy! Siellä Mika hyppää! Pyrkele Miksi puska! sä soitatko sä kitaraa, kun se pakko? Juu. Rauha musiikki. 30 sekuntia jäljellä! Se pääsi lähelle. Mut super... Tchadung! Mä oon pulu. Fuck off. Niin. Pakko! No vittu lähtee! Tää karhu on ainakin ihan paskaa. Karhu on kyllä paski, se on hitain ja... Vittu kun ei tän takaa edes näe mitään, saatana. Hei! Tää soittaa tota vitun... Kuunnelkaa. Just arvasin. Ei kun toi... Eikö Battlefield? Mikä Battlefieldi? 1942 tunnari. Mitä nyt tapahtuu? Jaha. Noni. Mä olen Mä kuolin bear. heti pelin alussa! Ja vittu. Bear. Mitä helvettiä? Kuka mut tappoi satana? Kuka on peto? Minä. Mä etsin hunajaa, mä olen Nalle. Mä vittu kuolin ennen kuin peli alkoi satana. Mä oon Nalle, vitun idiootti. Hunajat. Mitäs se Nallepu laulaa siinä, kun se kutsuu saatanaa siinä aamulla, kun se verryttelee? Tiedä mitä tarkoitat. Ja hattuesta. Raaf XD. Se ei tepsi Mikaan. Mitä vittua? Missä se on? Ei vitun jänis paska! Plum, plum, Jänis plum. kevennys. Siellä on vittu! Papa. Ei, se lähtee noin Teurastus. kovaa! Ei vittu! Lönts, täältä tullaan. Ei, vai pasku! Vittu! Eihän tää potkaisi sitä. Et tule tänne! Tänne sieltä nyt vaan! Saatana! Ai, vittu se oli lähellä. Tulen vastakarvaan. Ihana outro-musiikki, kun Mika selvisi karun hyökkäykseltä. Ai, se oli jo lähellä. Mitä se höpöttää? Revenant selvisi karhuhyökkäyksestä. Oi, se oli lähellä. Ui. Niin yli minuutti vielä, Mika. Mihkä se meni? Mä en tiedä, kun se aivosti. Raf XD. Kukkuluru! Ei vittu, tää osui, mä olin just painamassa sitä, voi saatana. Tää vitun kani juoksee Tää ihan karhu on helvetin kovaa. hiki. Mitä helvettiä? Kokeile tappaa mut vielä, kun mä oon ollut pumppu koko peliä. No, miten se onnistuu? Tänään mä bugas, koska mä kuolin jo ennen kuin tää peli alkoi. Juu, ja toi... Voi paska. Ja mä sain tän helvetin turbon just siinä samalla hetkellä, kun Sami tappoi mut, ja tää kani juoksee ihan vitun kovaa. Ja näin. No, mä teen uuden serverin. Jumalauta! Mä teen uuden serverin, mä samalla vaihdan kans karhuun.